Entäs tää risukasai? Pitäisikö tää siirtää pois tästä? No siinä on meitti Ryytimaa ja rypsipelto tai... Siinä on tänä kesänä, kun on olluna kuivaa, niin no, kasvatettu rypsi, rapsi, ripsi ja riisililjaa. Mikä onkin aivan mahtavan makusta leivän päällä. Vähän se niinku natiaisen lehteen, kun laittas hillosipuleiden ja latva lehväsen maakuuran kanssa silviisiin sentin viipaleiksi. Se on aivan ihanan makuinen. No mulko nyt on tässä nyt tämmönen lähetysvalomittari vilkkunut jo tollaset 5 minuuttia, niin ehkä... Pikkuhiljaa pitäis pyöräyttää taas käytiin tää talk show. Eli Kulli Ollin Kipakka 2-tuntinen. Joten paljastetaan kaikille ihanille ihmisille, eli Radiomafian kuuntelijoille, että täällä on äänessä itse isännöitsijä Olavi Granström. Ja tällä hetkellä niin tongitaan tunkiota. Tai tutkitaan tätä puutarhaa yhdessä projektisihteeri, niin Ilmi Alantaan, eli Illun kanssa. Onko sua sanottu ikinä pilluilluksi? No ei ainakaan toista kertaa. Katoopas, kun vielki työntää. Taikka tuolla viisi tunkee tätä tupeilon vartta. Vaikka ollaankin niin jo liki puolen väliin lokakuuta. Tässä tää onko uue elämä alaa, kun jo valmiina ensi kevään. Niin kuin mä tolleen sällekin sanoin, kun se koneiden kanssa häärää tuolla halakoliiterin kuppeessa, että sillä saatana pärinällä meinaa multa ne hermot niin kuin viiä. Niin mä sanon sille, että sä teet musta hullu. You drive me crazy. Juu, kun välillä puhutaan, kato englantia, kun ollaan kahdestaan kotona. Jos se ei saa käytä sitä rakkauden kieltä niinku tehokkaasti, täällä viisi niinku nuolemalla ja lipittämällä. Joo, et oisko jotakin sellaista niin 300 metriä ollena se pudotus. Oho, niin korkealta. Joo, ja vielä päästikkaani pääellä nyt. Et se läsähys kuuluu niin tonne kylille saakka, niin vaikka sieltä on vanhalta niin kaivosmantulta niin 6 kilometriä siihen kipsalle. No niin. Taikka urheilukentä ärkkärille, missä ne oli Jehula Jussi ja Lahvan suu Jari taikka Jammu just sitä lottovoittoa lunastamassa, kun tää tapahtui. Just joo. Et ei ne saanutko 35 markkaa, kun on 4 oikein. Johasta siinäkin. Niin. Ja mullakin olikin 3, niin... Tässä ollaan kohta jo tunnin verran juteltu niitä näitä yhdessä luomuyrittäjä Esa Parkkisen kanssa täällä Kuusajärven hallin kankaalla. Minä olen Jöstä Sundqvist ja yhdessä isännöitsijä Olavi Granströmin, samoin kuin matkaimäntä mannekiini Tarja Loposen kanssa, tulimme kutsusta tänne luomutilalle tutustumaan tähän massiiviseen rakennusprojektiin ja ratahankkeeseen, mistä Esa oikeastaan voisi itse ihan omin sanoin kohta kertoa vähän tarkemmin. Tarjalta tuli äsken tekstiviesti, missä matkaimäntä pahoittelee olevansa myöhässä, mikä hänen tapauksessaan on kyllä hyvin harvinaista. Eli Tarja on tällä hetkellä Kuusijärven Hallinkankaan matkahuollossa kahvilla ja me taas Kuusajärven suunnalla noin 10 kilometriä koilliseen, mutta eiköhän se Tarja tavoilleen uskollisena onnistu järjestämään itselleen kyydin vaikka liftaamalla Kuusijärveltä Kuusajärvelle. Joo, meillä oli kotona karjakkona niin Tarja-niminen nuor naikkonen, mikä tämä kopautteli ja koetteli. Niin... No niin, mitä nämä mittatolpat ja tällaiset erivärisin naruin ristiin rastiin rajatut maa alat mahtavat sit, merkitä, tai mikä näiden tarkoitus on? Joo, ja silloin oli kesäsi se kolttuni mahlasta märkänä, kun Savo tässä oltiin. Ja mäkin kesken kasvusena kölvinä kato kaurin takkaa paiko tekijä mies sitä meitin piikalikkaa taikka karjakkoa. Sanoit, että sä Tarja nimeltä. Joo. Ja et se läks likkasit saman vuoden niin syksyllä Hessaa sihteerikouluun se opettajan nuoremman pojan niin Askon kanssa. Mikä nykyisin kuulemma homona hyörii se Hampurissa ja hito hienon auton ajelee, kun sillä on sitten rahaa taikka patikkaa. Ja tämä ratahanke liittyy siis nimenomaan siihen moottoripyöräharrastukseen, eli
Aika harva edes täällä Hallinkankaalla tai Kuusajärvellä tietää, että luomuyrittäjä Esa Parkkisen aikaisemmasta ammatista tai siitä, että sinä toimit yli 17 vuotta surmanajajana Sirkus Sorrentossa ja kiersit varmasti vähintäänkin 10 kertaan koko Suomen laidasta laitaan sen suuren syöksysukellusohjelmanumeron kanssa, vai kuinka? No se pitäni paikkansa, kun se ei ole pelkkään häkissä pörräämistä palajaan päin. Teillä oli ihan muut temput, joo. Joo, vaan me keksittiin Juhalan Vempailta ja Hillin kanssa niin tämä syöksysukellus. Missä tarvittiin niin riittävän korkeat telineet, taikka sitten sellainen joku monttu tai entinen kaivos, mikä mäntiin pää eellä tulee läpi. Joo, moottoripyörällä niin päristelitte. Ja siinä saat kyytiin, niin miesko pyöräkin, taikka se pärrä. Kyllä, varma. Mutta oliko täällä joku nainenkin mukana? Nainen? Niin, vai kuka se on se Tarja? No Tarja ei ole vielä niin tänne asti ehtinyt, aha, mutta tuolta näyttää tuleva isännöitsijä Olavi Granström hilpeän hymyilevä ilme kasvoillaan nyt tänne päin. Eli mitä Sollilla on mielessä? Tai sen mä nyt tiedän, mitä sulla mielessä on, mutta oliko sulla oikein jotain niin asiaakin? Ehkä tässä välis maistus Jössille snadit auserialaiset vain. Näyttää olevan. Ja kuuntelijapalkintona sulle lähtee tää posliinien virtahepo, joka istuu ongella hattu päässä. Ja meitä on lähestynyt kirjeitse myös kuuntelija, joka tiedustelee, kuka oli se ihana nuori nainen tai naistoimittaja, joka radiomafian bileissä onnistui loppujen lopuksi lassoamaan sukkahousuillaan eturivistä sen mukiin menevän näköisen miehen, joka vielä alkuillasta esitteli itsensä Tero Lietteeksi. Tähänkin kysymykseen saadaan vastaus suorassa koe-eläinpuisto-ohjelmassa lauantai-iltana kello 19.21. Tai viimeistään uusina yhteydessä keskiviikko- ja torstain välisenä yönä Radiomafian kanavalla, joten kannattaa kuunnella. Pitkää paska lapio ja pois, jos meinaat, että joku viihtii tähän. Niin, varmasti. Ei kaupuntilaiset ole tottuna tämmöiseen tyrkypuutarhaan, kun niillä pitää olla ne pizzat ja pajatsot ja pihaakin kuin Dallasin popilla. Kuka se Dallasin popi? No se Juvingi popi, Töllöstä taikka Telekusta, tää Teijari veli. Jaa, just siis joku jostain TV-sarjasta vai? Joo, mulla on ne kaikki nauhalla. Siis nää Dallas-sarjan jaksot vai? Eikö kaikki? 117,000 nauhaa taikka videokasettia tuolla varastossa. No, mulla on vielä vähän kirimistä sitten. Amerikkalaiset sarjat ja sitten ranskalaiset kuvat, mitä siellä on Telekusta taikka Telsusta tullut näitä, niitä on kivaa katella, kun olisi vaan aika. No ihan varma. Koko aika pitää katon kiirettä. Miten tuota projektisihteeri Ilmiolan takaa tämä surmansyöksy savun ja liekkien läpiläheisen Olamon kuparikaivoksen jätevesialtaaseen aiheuttaa muutostöitä myös täällä luomutilalla, eli tähän omenatarhaan marjapensaiden keskelle on nousemassa yli 16 metriä korkea katsomon rakennelma, ja sen lisäksi myös vanhaa ikimetsää ja tammilehtoa on karsittava ja harvennettava oikein karkealla kädellä, jotta täältä pihalta sinne kaivosmontulle olisi esteettömät näköalat. Se rataako kulkee tuosta pihaa poikki tuon liiterin takkaan, niin siihenkin pitää asfaltti laittaa, että saadaan ne renkaat vinkumaan, kun sehän siinä tärkeintä on, että tunnelma tai se viilinki, että kohta veri roiskuaa. Vai niin? Joo, tällä olisi tarkoitus ajalle tasoitus ja testi ajoitettu. Sentään. Että ei me tälle ihan turhaa olla tultu. Ei, joo, kun se isäntä meni jo etsimään niitä nahkahaalareita ja huppuu, mikä tulee silmille sinne kypärän sisään. Just. Ei, kun siinä on tulen kestävä visiiri. Eli toimintaa tai actionia on kohta luvassa. Kyllä. Tästä tämän luomutila H2O, eli heidän kahden onnelan kohtalosta mä olisin Ilmiolantaalta haluan vielä kysyä, että loppuuko tämä luonnonläheinen ekoviljely ja puutarhanhoito tämän motoparkin myötä sitten lopullisesti täällä Kuusajärven Hallinkankalla? No ei varmaan, kun ollaanhan tähänkin asti niin tuota kestetty ne kohtalokulohut. Niin. Kun se nousoo uusi jäähallikin tuohon navetaan kulmalle, kun riihe puhalle. No niin, eli jatketaan. Pienemmäksi tämä mennään, mutta ei lopu.
Juu, kun ei tarvitse jääriekot UV-harjoitushallin lisäksi, niin 5000 katsoja kansainvälisen peliareen. Ja se tulee just tänne hallin kankaan. Juu, et kun mä kunnanhallituksen kokouksessa lupasin, että tänne saapi laittaa sen lätkäliiterin. Kohan vaan liput saadaan Esan kanssa niihin koitoksiin. Ei, mutta vaikka liigassa pelasin vaikka. Juu, kun ne riekot nyt, niin nelosdivarissa no, niin, 8. lohko saa kylläkin perään pitäjinä. Riekot, pitkät kiekot, eikä muuta kuin perään. Anna taukia kiekkoa nuottaan, haastajakan perään kerään. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki. Hän kehui mammuttimeijereitäni mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet. Esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä. Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi. Vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Joo, tää nyt ollaan kiekkoa käytynä kahtamassa. No niin, mä kuulin joo. Joo, vaikkei se mitään tähän masaarihommaan verrattuna ootko. Niin, prätkien kanssa touhuiset. Niin, tässä sitä otetaan äijästä mittaa, että onks siitä mihinkään. No. Joo, vaikka molemmat ollaan illun kanssa istuttu, niin riekkojen johtokunnas niitä vekselilappuloita laatimassa. Niin, se rahaa vaatii niin, tommonen jääkiekko. Niin, kallista se on kiekon pellu, niin tänä päivänä. Näin mä Ilmiin kanssa äsken keskustellessa. Niin ymmärsin. Niin. Onko ne jääriekot miten hyvin aikaisempina vuosina pärjänneet, kun nyt ne on nelostivarissa vai? Niin, mut koeajalla, kun siinä on sitä sotkuu niin alkusyksystä, että missä pelataan ja millä rahalla, niin ne laittavat ukasi, että jos ei hommat ruppee niin selkiimään, niin puoltaan ryminällä, niin piirisarja alimpaan divariin. Alimpaan divariin. Niin, että olisiko se niin 18 divisioona. Se on jo aika pohjalla. Niin, kun ne pelitkin niin pelataan aamu yöstä 3:30 eteenpäin. Voi herra, ja se lähivastuskin iljana niin levää kosken lumikot tai tää lelu, mikä hommas uuden moloken tai mokkerin niin Havaijiliigasta. Ja äijällä on vittu niin kirjavat housutkin, kun se tuo kylällä kulki. Että ei ihme, ettei Kaislahames kävellyt, kun joku nainen taikka Honolulu hutsu. Eikö se ole enemmänkin sellainen sanonta tai jääkiekkokielessä halventava termi se Havaijiliiga, eikä nyt mikään varsinainen ammattilaissarja? No niin, se sanoi Seppokin. Joo, näin se on. Levää koskee likööritehtaani uusi omistaja. Kuka? Seppo Santari. Ja vielä väitti, että ei mitään kepulikonstiloita ei olisi niin tarkoitus edes kokkeeksi käyttää. Niin, kun, niin lumikkoja vastaan niin, vai? Niin, kun me muutenkin voitetaan ne lumiukot kuulemma. Kun viime talvena tuli tappio siis Savo-Karjala-Kapissa. Tirkistellessäni riemun reiästä peremmälle konehuoneeseen tunsin, kuinka telttakeppini kohosi ja paimen sauva pystyssä ryhdyin lähemmin tutkimaan tavaraa kuin sarvijaakko tai sähköjänis. Sapeli sojossa pumppasin petipartnerin penaalista lemmen liisterit, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun syvä porauksen ja elimen siirron useampaa kertaa. Riiputin mutteria murmelinpesä eli karvakukkulan reunalla ja jo kohta saivat kantokassit taas sellaista satikutia, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmaalle kuunnellessa sujuu se seksi-akrobatiakin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin kissan kaataja saa uusia ideoita, vaikka Hellun Flotkolla olisi lappuluukulla eli rättiviikkoja Japanin lippu pikkupöksyissä. Laittaa tarjoamaan. Joo, kyllä.
Mä kuulin, että se on Harri Loponen, mutta se onkin sit joku nainen vai? Kyllä joo, nainen, se on Tarja. No kun miulo serkkulikka nimeltä Tarja Loponen, tai niitä on 5 siskoa samassa perheessä ja ne asuu Lievälässä. No ne on sit ihan samoja Loposia tai niitä Lievälän likkoja, kun niistähän on olemassa oikea laulukin, mitä me nyt onneksi osaa, mutta te olette siis Tarjan kanssa serkuksia vai? Juuko, mä olen meistä vielä vuotta nuorempi, että se on Tarja minun muistaakseni 29. Siis syntynyt vai? Älä nyt. Mä olen 29. Tero Luotola tässä, haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Mikäs pyörä tää on? Onks tää nyt se 8,5 torpedo vai? Eikö tonni satanen huima? Se 8,5 on tuisku. Mistä me Mälkinveljesten kanssa tehtiin sit se tuima. Just niin, millä siihen aikaan ajettiin maailman ennätyksiin, niin kilometri 16 sekuntiin, niin tasaisella ja kahdella käsivaihteella. Vähän jäykät niin vaihteet. Sillä se käy niinku nappeen. Just joo. Tällä pyörällä se pitäisi niin paristella se syöksysukelluskiin, kun siinä sitä olisi sitä vauhdin hurmaa. No ihan varmasti. Sanoit sä, että tällä jo lähes museoikäisellä moottoripyörä vanhuksella taittui kilometri 16 sekuntia vai? Niin tasaisella, niin tällä vesiin alavinkkeli, että saatiin kaikki tehot niin tötsästä irti, kun tässä on 8 tötsää, niin sylinteri pyttyy. Ja niitä kun niin viriteltiin, niin sen läks niin välillä niin käsistä, kun ohjus tämä pärskä. Niin kuin siihen aikaan sanottiin. Että pärskä? Niin. Eikä me sitä matkaa oli tarkasti mitattu. Saatto se niin olla vähemmänkin kuin kilometriä. Epäilen kyllä, että oli niin vähemmän. Vai paljonko tästä tuonne tallille on ja takaisin? Siis edes takaisin? Niin. No ehkä 40 metriä yhteensä. Ai onks tää oikea aika istuttaa ne sipulit vai? Syksyllä. Kun mä oon ite saaristosta nauhasta, nagust kotosi ja siellä syötiin vaan silakkaa ja ainoa mitä kallioluodon kasvoi ja lisääntyi oli se niin sanottu kestovitutus. Täällä myö kuitenkin kapsutellaan ja kropaataan näitä kukkasipuleita syys-lokakuussa. Täällä viisii tähän niinku riveihin ja laitetaan loukkulehteen ja syyskeijuu kampakoin tähteen. Mistä se Vesaakin tykkää, kun tää haisoo vanhalle vitulle. Ai niin ne ainakin väittää. Ai se on sen kukkasipuli, kun täällä tuoksuu. Kun huomasin kyllä tossa, kun kannettiin näitä lodjuja, että on aika vinkkejä döfiset. Kyllä, vaikka tuoksuuhan tää paskakin, kun tässä on tätä keskekäännyttä kompostia muutaa, mistä näkyy selvästi nää pökäleet. Tää taitaa olla Esän möysty ja vuos ois niinku miumallinen mötikkä. Joo, ja aina aamuisen nipitsee jumppa tehdä. Joku tämmönen alkuverryttely. Taikka tätelinen voimistelu ja täs pihalla, että täs niin noustiin siihen olokaseisontaan, kun meillä on täs ne lojaa puutet. Jaa. Siin pit noustin niinku seisontaa pää alaspäin, niin hartioiden varassa. Joo, ja sit sätkii sellaista polkuliikettä polovet koukussa. Ja niin sen jälkeen sitten pyörän satulaan ja baanalle vai? Eikö, sit syötiin se aamiainen. Aika aamupala. ja siinä on siihen aikaan vielä 70-luvulla niin silavaa ja paistettua pekoni, rösti, pottu ja ihra liian. No. Juu, ja 6-8 kananmunnaa. sitä jakso jölköttää koko päivä ja päristel pitkin mettää. No tästä läks silloin se minun harjoituskiepsa tai tämä reenilenkki. Mitä sitten veettiin niin 5-60 kertaa läpitte, niin joka päivä paitti pyhänä. Kun silloin se veettiin niin 150 kertaa. Mitäs täältä saunankuistilta pitäisi sitten löytyä? No eipä juuri mitään erikoista, kun pitäisi vaan se niin suursiivaus tehdä ja hyllyt tyhjentää. No niin, eli
Esa Parkkisen ryhtyessä siivoamaan kuistia me kuuntelemme kuuntelijoiden toivelevyjä tai ainakin tätä seuraavaa lättyä. On Lehtisen Raikka tai Raimo toivonut tai kuten hän kirjeessä kirjoittaa, tämä kolahti on jokunen vuosikymmen takaperin aika kovaa vielä kun tuli hilluttua Helsingin yökerhon kuvioissa harva se yö. Eikä tämä hassummalta kuulosta tänäkään päivänä, onhan tämä Yoko Ono, kenestä tämä laulu kertoo, yksi mun naisihanteista edelleenkin. Näin siis Raikka ja tässä John Lennon ja Oh Yoko. Saunankuistin suursiivouksen jatkuessa me kuuntelemme vielä toisen toivelevyn tai levytoiveen, eli tätä Maitai-yhtyeen History-kappaletta on toivottu useammassakin kirjeessä ja kortissa, ainakin Mirri Mikkelistä, joka tykkää Kikkelistä, sekä Toosa Fantti. Ja nimimerkki Onnen Onki ovat tätä stygeä toivoneet, joten pakko tää on soittaa, ja sitä paitsi tää on ihan hyvä biisi. Vai onks nää kuopat tarpeeksi syvät vai kaivetaanko lisää? Ylähän sieltä polulta ruppee kaivamaan, kun ne pitäis tähän kukkapenkkiin tällä tänne tulupaan, niin sipulit. Mut muuten on oikein sopiva se syvyys ja vielä suorassa rivissä. No joo, no mä levitän takas tän hiekan, niin ei tuu mitään sanomista ja... Tässä vois nyt vaikka jonkun sun lempikipaleen soittaa tai tilata soitettavaksi sen Pasilat. Kun siellä on viirut valmiina vastaanottamaan kuulemma niitä kuuntelijoiden levytoiveita. Niin, eli mitä sä yleensä kuuntelet? Moniämmää vai makkaraa? Eikö se pitää olla ikipoppia niinku mieluite. Ikipoppia? Juu, sitä. No. Siis puhut sä Ottavan yhtyöstä, kun sehän on ikuista se Ottavanin musa. Niin, vai onks joku muukin onnistunut tekemään ikipoppia? Joo, kun mulla rupee heti varpaat vispaamaan ja vartalo vatkaamaan, kun Ottavani joku Chiballe lähtee soimaan. Mitä sä täällä selität taas? Vai tietääks Jössi, niin. Mitä tää ikipoppi voisi olla? Ikipop? Eiköhän siellä on levystön tytöllä ja pojilla heittää heti joku hyvä mallikappale kuunteluun vai? No, kuinka, eli kuuleeko Pasila haloo haloo? Haloo, haloo. Ritsa voisi hakea Harmanjukan huoneesta Iggy Popin kokoelma CD:n ja samalla palauttaa sen Eric Burdon boxin ja ne kokoustilan avaimet, koska siellä ei saakaan valitettavasti yöpyä. Et se makuupussi pitää hakea heti pois ja torkkupeitto viedä sinne kanavapäällikön huoneeseen ja mielellään samalla tavalla levittää se peitto siihen keinutuolin selkänojalle. Tuliko selväksi? Loppu. Mä kuuntelijoiden vuoksi kertaan vielä lyhyesti, että mitä tässä kohtaa on tapahtumaisilla. Eli tämä moottorikopteripyörä Genesaret yrähti kerta kiskasulla käyntiin, joten tämän huimapäisen tempun harjoittelu voidaan aloittaa. Ja tarkoituksena on siis kiihdyttää tämä menopeli kapealla puutarhatiellä ja ajaa mahdollisimman suurella nopeudella alas läheiseltä jyrkänteeltä vanhaan kaivoskuiluun, mikä nyt on täynnä vettä vähäsateisesta kesästä ja alkusyksystä huolimatta. Eli mä annan Esalle kohta käsimerkin ja... Sen jälkeen voidaan ensimmäinen harjoitussyöksysukellus suorittaa. Tämä pyörähän jää paksun kuminarun tai nauhan varassa leijumaan ilmaan, joten ainoastaan ajaja kastuu ja luultavasti vielä pahan päiväisesti. Eli hep ja ei muuta kuin meno. Joo, mutta enhän mä nyt ole luvannut edes mitään moottoripyörätemppuja tehdä. No ei, mutta kun ajateltiin, että nyt silloin olisi niin mahdollisuus edes kerran elämässäni ottaa moottoripyörää sarvista ja sujahuttaa niin kuule 360 kalliolta alas, niin mut mikset siellä sitä tekisi? Niin? No siihen löytyy kyllä montakin hyvää syytä, että eiköhän tällaiset temput ole enemmän niin kuin ammattimiehen hommia, vai oot sä nyt ihan tosissaan? Kyllä. Nämä turvajärjestelyt ja suojavarusteet vaikuttaa kyllä vaan. Vähän ehkä kyseenalaisilta, vai kuuluuko tämä kuminauho olla näin kulunut jo? Kyllä. Jarrupainetta, siis tätä jarrupainetta tässä ei ole kyllä ollenkaan. Tai se sanoo tää miu entinen ukko. Eskokosiin sitten sitä lihaa pantii piiloon. Nyt täs pannaa oloan takkaan. No niin, niin se ei jakso minuukin naurattaa no kuule pari kolme päivää. Vai se on muuten sellanen röpöli. Tai täysin niinku huumoritajuton tyyppi. Majuri mikä majuri. Niin sä sanoit, että mä niinku muistutan muuten sitä Eskoa. Joo. Tai...
majuri Olan takaa, paitsi että mulla on pidemmät ja kiharrammat hiukset. No juu, semmoseen panin tuossa merkille. Mitäs nyt? Molemmilta elukoilta tulee niinku hymykuopat ja sitten se pillu niinku siihen leukaan, tuommoinen vako. Että oleskollakin just samanlainen hörskän rako kesken leukaan niinku siullakin. No, se ja siihen tulee. Siit vielä nuo hymykuopat. Aiks jää kyllä hymyilet ja nauraa huutaan paljon useammin kuin Eko tai se Esko. Se oot niinku se iloisempi luonne. Ei, tämmönen tavallinen ilopoika. Joo, mä luulin, että se lähti sitä Loposta vastaan, kun ei Sunqvisti yleensä tykkää turhanpäiten päristellä. No siinä on vaan niin heikot jarrut tos Turhojevi terästehtaan tekemässä torpedon pyörässä. Kun ei kuulemma Suomesta saa edes sitä oikeanlaatuista jarrun estettä. Sitä pitää hiljakseen ajella tai mieluummin taluttaa. Aijaa. Siis oli kyllä aika kylmää kyytiä, kun en mä oo jostain kyydissä vielä koskaan ennen ollutkaan. Ja vasta vähän ennen sitä ilmalentoa tää sankari ilmoittaa, että jarrut ei edes toimi. Että kyllä siinä sydäntä kylmäs jo kurkkua kuristi. Ennäks me oltiin sen rotko toisella puolella. Vai hei, onko se joku järvi tai lampi keskellä sitä louhosta? Kuulemma joku vanha kaivos. Mihin se Jossi jäi vai... Lähtikö se himaa? Ei, kun Lietteen Tero olisi halunnut ottaa tyypit sillä torpedolla, kun sillä oli nuorempana Raessani samanmerkkinen mopo, mille muut aina nauro. Niin ne yrittää nyt korjata niitä jarruja, että Tertsa voisi vedestää vanhoja muistoja. Siis tosin se jo ajo tullessa jotain aitaa päin ja sit törmättiin Ylen bussilla naapurin puutarhakeinuun. Et ehkä ne meni selvittämään niitä sotkuja, kun Tero vaan hoki koko ajan. Tuo pennikään kiitos paskassa. Kyllä Yle maksaa, kunhan jaksaa. Eikä se ole ottanut pisaraakaan koko päivänä, kun se on mun puskina. Joo, mutta Tero pyysi jo anteeksi, eikä suostu nyt tulemaan ulos tuot bussista ennen kuin me muut ollaan menty pois. Pitiikö tää perintökeinu tai kiikkukin rikko? Ei tahalaista rikko, peruuttaa. Tässä istuttiin iltasi ja jynksyteltiin, tähän mahtuu kaksi vierekkäin. Niin tässä pystyy vaikka panemaan, kun ei isoja liikkeitä tehnyt. Joo, mutta et siellä miukas tässä kiikusoppannut, et kukahan tässä on siukas jynksyn? Teija vai Mauri? Ei kumpanenkaan. Kukas? Tässä ei muut keino kuin meidän vieraat. Ja ne on Tetu ja Maukka jo ennestään tuttuja. Mutta tämä postimies pohjalainen, tämä Vartova ja... Niin siinä on niinku miumaan mukaan menestynyt mies ja vielä hyvän näköinen. Pohjalaisen ahti vai? Eikä yhtään edes ottanut päähän, kun me saatiin Terpan tai ton Lietteen Tertsun kanssa tilata huoneeseen, mitä me haluttiin. Vai niin. Ja sit ne laittoi jonkun pornofilmin pyörimään pornokanavalta ja Tero nukahti melkein heti. Kuinka ollakaan? Mä yksin kattelin sit sen leffa loppuun, vaikka se juoni kovin kummonen ollutkaan. Lähinnä vaan sitä sisäänkulostemppua eri kulmista ja eri kullin kanssa. Vai niin. Mun laskujen mukaan se Debbie, tai lentoemäntä Deborah Russell, ehti naida 45 minuutin mittaisen lentomatkan aikana kaikkien muiden paitsi rentostuertti Ralphin kanssa, koska Ralph oli luvannut olla uskollinen Henrylle. Me ollaan nyt joka tapauksessa lähdössä, eli näkemiin, ja kiitos vaan oikein paljon. No oisit oottani, minä paineporalla oisit tehnyt ne valmiiksi moottoriraali. Jatka täällä itseksesi poraamista. Tähän me tehdään se hyppyrin nakki. No ei tää tehdä, kun siihen tulee se nakari, tai nakkikikoski, se kipsa. Että taas siellä Esa sotket, ja oottaa nyt pierastakin, kun täällä haisoo paskaa. Joku täällä tuoksuu kyllä. Mihkä se mänse tarvutaikka tarjaa? Taisi mennä tonne autolle jo. Mie oisin sille niitä verkkapuvun housui, voin käydä hakemas. Jos tuo jäi sitten vain yö. Ei me kyllä jäädä. Serkkulikka puhasta päällensä. No niin. Kun se sanoo saunan jälkeen, Esko se miu entinen ukko, kun rupesi miun päällä nykimään. Vai niin. Oliks hää siu serkkus vai tää Esko?